No niin, tässä on taas Antiteatteri. Ollaan pakkahuoneella Tampereella. Päivä on 9.6.2006. Ja meillä on tässä Savon Metallin edustaja, eli Veri Nuormun Savon Surma, joka hoitelee tässä bändissä surmakitaraa ja kuolon korina. Kysytään ensimmäisenä, että ihan tämmöinen peruskysymys, että mistä Veri Nuormu sai alkunsa? Jaa, sehän on ollut joku semmonen itse asiassa selvin päin. Pähkälti sitä, että pitäisi ottaa rockia soitella ja studiossa pitäisi päästä tekemään jotakin. Ja sitten ajattelin, että tehtiin ensin biisejä ja sitten ajattelin tehdä savuoksi, kun kerran savuolaisia ollaan. Siitähän se studioprojektina. Aivan. Teillä minua kiinnostaa se, kun saitte aika nimekkään levyyhtiön taakse, eli Universalin. Ja käsittääkseni te olette ainoa heavy-bändi Universalilla, että miten teillä toimii yhteistyö tämän levyyhtiön kanssa? Itse asiassa ihan yllättävän hyvin. Vähän niin kuin oottelin ehkä semmoista nihkeyttä sieltä, mutta siis se on ollut ihan tosi hyvin. Ne on hoitanut hommat ihan erittäin hyvin ja tyytyväisiä ollaan kyllä. Ja ne on kyllä kans sielläkin päässä tyytyväisiä, ainakin mitä on kuullut, ellei paskaa puhuttu. Aivan, eli eihän se tämä Savo Metalli hukkaan mene. Siitä sitten nyt, kun ollaan tässä Tampereella, niin pakko kysyä semmoinen asia, että mitenkä teidät on otettu vastaan täällä Savon ulkopuolella, eli ajatellen nyt silleen, että ymmärretäänkö teidän sanotuksia, ja onko porukka niin ylipäätänsä keikolla mukana, millä tavalla? On. Se on itsekin tosi paljon yllättynyt siihen, että miten ihmiset siis ottaa sen jutun, ja ei ole niinku semmoista paskaa palautetta oikeastaan niinku hirveästi tullut. Tai se on varmaan, ei ole kukaan halunnut tulla sanomaan sitä, mutta siis että tosi hyvin on kyllä otettu vastaan. Kuka teillä tekee niinku biisit, ja miten teillä ylipäätään syntyy nuo kappalet? Minä ja tuo Viitakemies tehdään biisit, tai tehdään riffejä silleen, ja tietenkin kaikki muutkin, jos vaan tulee jotakin, ja sitten reenikämpällä värkkäillään porukassa biisit valmiiksi, sitten tehdään niin kuin kukaan nyt tekeekin sanat. Minä olen tehnyt jotakin sanoja ja sitten on tuo meidän laulaja Pujon Perkele on tehnyt jotakin ja sitten rumpali on tehnyt kans Musta Savo. Aivan. Sitten täällä on tämä visuaalinen ilme aika vahva. Minua kiinnostaa semmonen, että kun käsittääkseni teillä on lähes aina niin keikat tälleen pimeissä paikoissa ja pimeissä. Että mitä sä veikkaat, että onnistuiko teillä niinku keikaheitto, jos sä tuolla festareilla päälavalla, kaikessa auringonpaisteessa ja tälle? Kyllähän se onnistuu ihan missä tahansa. Kohtahan se nähdään, kun tulee tuskaa tai tuommoista nummirokkia, että siellähän se nähdään sitten. Että se ei niinku vaikuta sille mitenkään teidän keikkaan valmistautumiseen eikä minkään tämmöisen? Ei silleen niinku valmista. Nyt totta kai se nyt vaikuttaa siihen, että jos on heavy-bändi yleensä ja sitten vielä jos on maskia ja tuommoista noin, niin kyllähän se sitten vaikuttaa siihen, miltä se näyttää, kun aurinko paistaa ja näin. Ja valotkaan näytä miltään siinä. Mutta se on ihan normaalia kaikille ja se on kestettävä. Nimenomaan. Mitenkäs nämä teidän, kun teillä on nämä esiintymisasut ja nämä, että niin mitenkä on teillä menee ensinnäkin tuon maskin teossa ja kuka teillä on tehnyt nämä puvut ja mistä helvetistä te olette saanut ideat ja mistä helvetistä te itse asiassa olette tullut tänne meidän kuolevasti riesaksi? Helvetistähän sitä ollaan tultu. Timo Kokko, semmonen kuvataiteilija tuolta Kuopiosta, niin se tekee maskit ja sitten se on osittain se on niinku meidän kanssa suunnitellut näitä koko tuon visuaalista juttua ja sit Kokon muu perhe on sitten tehnyt nämä esiintymisasut ja näin. Vielä se, että miten kauan täällä menee keikkaan valmistautua, sinun maskit ja nämä? Vajaa tunti. Semmoinen joku varmaan 45 minuuttia tunti tai jotakin sinne päin. Vähän riippuen aina, mitenkä rivakasti tehdään. Mitenkäs keikkailu, niin mitä tuossa keikkailussa? Täällä on kuitenkin vissiin nyt ainakin kesän aikana aika paljon keikkoja, niin silleen keikkailu on hyviä ja huonoja puolia. No, olisiko niitä huonoja puolia? Viinaa ei ole tarpeeksi. Ikinä. Ja ei kai siinä. Ei minä oikein niitä huonoja puolia keksi, mutta hyviä nyt on, että mahtavaa päästä näkemään uusia ihmisiä ja soitella vähän rockia ja pitää hauskaa ja tällä tavalla. Ei siinä oikein huonoja puolia mun mielestä ole. Aivan.
sitten tämmönen, kun ollaan Savosta, tai olette Savosta, niin onko teitä huomioitu mitenkään, niin kun kuitenkin olette ihan nimekäs bändi, esimerkiksi käsittääkseni Kuopiosta suuri osa teistä, niin Kuopion kaupunki, onko teitä huomannut, ja onko ylipäätänsä niin kun huomioitu mistä virallisilta taholta, että täällä on tämmönenkin myyntivaltti nyt menossa maailmalla? No ei oikeastaan. Että sinne vaan sitten kaikille katsojille virastoihin, että ottakaa yhteyttä ja antakaa sitä saatana rahaa meille. Lordikissa. Niin. Pitäisi olla ehkä surma auki jo Kuopiossa. No ihan sammoa mieltä. Verinormun tulevaisuudesta, eli onko mahdollisesti levyä suunnitteilla, onko biisejä uusia valmiina ja keikkailua varmaan jatkatte niin paljon kuin vaan keikkoja tulee ja tyylin tälle. Joo, siis keikkoja ehdottomasti tehdään niin paljon kuin niitä vaan tulee. Ja uusia biisejä ei ole vielä niin kuin varsinaisesti ruvettu tekemään, mutta suunnitteilla on ja kyllä nyt biisejä tehdään, vaikka ei nyt Universalista, en tiedä yhtään tuosta touhusta, että miten kukaan julkaisee ja muuten, mutta uusia biisejä tehdään joka tapauksessa koko ajan ja eiköhän sitä sitten jossain vaiheessa levyäkin uutta tulee. Aivan, sitä jäädään odottelemaan. Eiköhän se rupea olemaan tässä ja kiitoksia. Iso kiitos. Kiitoksia.